Kaksella siellä vastakkain Arttu Viskari. Arttu Viskari, joka ehdolla kappale nimeltään Rippi. Ja sitten kappale, joka nyt ainakin tuolla pohjoisessa on ihan ajankohtainen. Paitsi että siellä tämmöisen suksi aika hyvin luistaa täällä Pirkanmaalla. No niin, pikkulauantaita vaan kaikille kennossa taas. Tuu katsoa sokerit, pääsee pyöräilee, uskaltaa lähteä. Nehän oli ihan sopivat pyöräiluarvot. Joo, ei tuu mitalia varmaan tänään, ainakin epäilen. Mut joo, nyt laitetaan ensin pesukoneet pörräämään. Pitäisikö sinne heittää yksi lakanakin vielä? Heitetään yksi lakana tosta. Tai ei vielä heitetäkään, heitetään tyynyliinat. Täällä on parit paskaset housut, niin pestää vähän väljemmällä vedellä. Ei tuu kone liian täyteen. Kyllä sen nyt ehkä lakana mahtuis, mun typestän erikseen. Joo, koneet käyntiin. 40 asteessa pestään. Pestääs tolla noin, siitä se lähtee pörnymään. Joo, pyöräilemään. Pesuainettakin vielä on. Mitäs tässä muuta? Huomen hammaslääkäri aamusta, ei tarvi herätä niin aikaiseen. Joo. Nyt pyöräilemään, ihmiset, katso kisaa. Mitäs tänään herkutellaan? Siinä ei ole heti taas jotain roskaa. Mistä sitä tulee? Pitäisköhän noikin laittaa uuniin saman tien? Laitetaan, ennen kuin ruvetaan pyöräilemään. Pyrkiä valmistumaan pyöräilyn aikana. Tulisesti maustettu ja enää mitään tulisesti. Muuten hyvä, mutta ne on vähän jäässä. Mutta ei kai se niin vaarallistu. Siellähän ne sulaa. Saataisko siellä vähän mausteita päälle? Vähän karja. Karja vähän päälle, niin tulee hieno rapea pinta. Tunti aina kisa olla uunissa. Siellä joku komppaili kerran, että ne palaa, ei ne mitään palaa. Se pitää olla sellaista rapsakkaa. Paljon parempaa kuin vetistä paskaa. Tunnissa ne tulee yleensä aika hyvin. Pistetään tosta 225 vaikka. Ja saa siellä muhia. Pistetään tohon johkui. Joo, ne valmistuu siellä itsestään. Mutta kohta pyöräilemään, ihmiset. Joo, näin. Vesinen on keli ollut. On niin perkeleen vesinen keli. Laitoinhan mä sen lakanankin nyt sitten, saatana. Jo näin laittaa uudet päälliset. Oli niin ajaa kone, niin täytyyhän siihen lakana laittaa. Mistähän mä löydän housut aamuksi? Mä ei kerkiä saatana. Tossahan on kesähousut. Noithan voi ruveta käyttää. Siinä on hyvät kesähousut. Ja niissä oli tollanen oma vyöki. Niittivyö. Joo, näihin kuviin. Ei tässä taas kummempaa. Nyt seurataan kisoja. Tuleeko mitali? Ei tuu. Joo. Laslo touhottaa taas tässä kovasti. Ja näihin hienoihin silikasvimaisiin kuviin taas täältä tähän. Hyvää päivänjatkoa kaikille. Täällä mennään hyvässä vauhdissa. Hyvässä vauhdissa on Iivo Niskanenkin kisoissa. Kyllä sieltä varmaan se mitali tulee ainakin. Saa nähdä. Tuleeko kultaa? Hyvin se hiihtää siinä mitään.
Laslo täällä polkee. Kultaa! Kultaa tuli! Kultaa tuli, saatana, hyvä Iivo! Ai ai! Vittu, voitteko se 17 sekunnilla jopa? Vittu! Jaan! Hyvä Iivo! Hyvä Laslo! Laslo jaksaa ja puristaa vielä vähän. Jaksaa Laslokin puristaa, perkele. Iivokin jaksoni. Laslokin jaksaa. Ei, ei, ei. Nyt rupeaa riittää. Hapottaa, saatana. On jäykkää. On. Nyt riittää. Täytyy mennä vahtiin kanoja, ettei ne pala. Ne hornetit tonne uuniin. Ai ai. Siinä. Hyvä. Huhhuh. Kohta vaadittava lakanatkin oli. Miltäs täältä näyttää? Ai ai, kun tulee rapeeta. Jännetään vähän levyä. Saa siellä vielä muhia vähän aikaa. Nyt suihkuu. Nyt suihkuu. No niin, pyykitkin tuli valmiiksi. Siellä ne roikkuu, saatana, kun ei oikein kunnon kuivaustelineitä. Pesee sen verran useammin, niin hyvin aina kuivaa tässäkin. Joo, tällaista. Kyllä. Kone toimii loistavasti. Nyt on lakanatkin taas vaihdettu. Nyt siinä on hyvä mällätä taas. Seli, seli. Pitäisköhän kohta syödä? Kello lähestyy 4. Onkin laitoin lataukseen. Tuli samalla vähän imuroitua. Paljon sieltä taas löyty pöllyä. Ton verran sit pelkeä tulee päivässä parissa, kun... Tää nyt tuli tosta sohvasta aika helvetisti. Ja miten sit sinnekin pääsee? Joo! Kanat on siellä muhimassa. Syödään ne vasta illalla, kun jäähtyy. Nyt vois ottaa makarylliä. Ei oo vielä Laslo syönyt mitään. Hyvihän tässä on aikaa vielä syödä. Nyt rentoudutaan pyöräilyn jälkeen ja tästä se lähtee illanvietto käyntiin. Tosta vedetään vähän tollasta. Kattokaa, tähän on tänne irti toi. Joo, siitä vähän makarylliä. Tonku tempasee, niin pärjää jonkun aikaa. Sanotaan nyt vielä toisen kerran, että näihin kuviin.